Omat tiedot kannattaa suojata, koska ne on, no nimensä mukaan sun omia tietoja, niin ei ole sitten kovinkaan mukavaa, jos ne päätyy jonkun väärän tyypin käsiin. Jokaisella ihmisellä on oltava jonkinlaista yksityisyyttä ja jokainen ihminen sitä tarvitsee. Ja sitten myös toisaalta, jos oma data joutuu väärin käsiin, niin sit voi olla haittaa itselleen. Tiedon määrä, mikä meistä on netissä, joskus vähän tuntuu epämukavalta tajuta se, ja sen takia on sitten ottanut tiettyjä askelia siihen, että millä tavalla pystyy vähentämään sitä, että kuinka paljon sitä tietoa tulee, kuten esimerkiksi poistaa sijaintipalvelut ja estää vaan sen, että mikään hakukone, mikään sovellus mun puhelimessa ei pysty löytämään mua ees sen perusteella, että mihin wifi mä yhdistyn. Mä etän itteni VPN ja katoan kartalta. Henkilökohtaisesti mua jotenkin silloin tällöin ahdistaa se, kuinka paljon tietoa musta on netissä, jos puhutaan niinku arkitiedosta. Kaikki salasanat ja syntymäajat sun muut, niin mä pyrin pitämään mahdollisimman salassa ja osoitetiedot totta kai. On kaksi asiaa, joita mä en ikinä anna millekään verkkopalvelulle. Ne on mun työsähköpostiosoite ja sitten mun puhelinnumero. Mä en suostu antaa sitä millekään sosiaaliselle medialle, enkä myöskään mihinkään, jos joku sitä multa kyselee, joka ei ole työaiheinen asia. Tietoja, joita lähtökohtaisesti haluaisi antaa verkkopalveluille, riippuu varmaan ihan verkkopalvelusta itse, että jos joku reittiopas, niin mä en niille välttis antaisi omaa valokuvaani, koska ne ei sitä tarvitse. Taas jos on joku valtion joku postikonttori, niin varmaan ehkä niille voisin antaakin jonkun henkilötunnuksen tai jonkun tällaisen. Näitä vinkkejä ainakin voisin sanoa, että pitäkää silleen tietosalassa, ettei omia osoitetietoja tai puhelinnumeroita ainakaan päädy silleen avoimesti nettiin. Omien tietojen suojaamisen netissä mä antaisin sellaisia vinkkejä, että sosiaalisessa mediassa rajais, että minkälaisia tietoja näkyy julkisesti ja mitä ei. Esimerkiksi siellä voi olla sellaisia toimintoja, että omat tiedot näkyy ainoastaan ystäville tai sitten vaatii sisäänkirjautumisen, jotta ne näkyy muille. Paras vinkki omien tietojen suojaamiseen on se, että sä käytät montaa eri sähköpostia ja jokaisessa eri salasanaa. Sulla on yksi työsähköposti, sulla on somen sähköposti ja sit sulla on, jos sä pelailet jotain pelejä, niin sulla on niille peleille oma sähköposti. Yksi sähköposti menee alta, niin se mitä luultavimmin ei ole se sun työsähköposti. Mulla ei onneksi ole henkilökohtaista kokemusta siitä, että mun tiedot olisi päätynyt väärin käsiin, mutta mitä voisin vinkkailla, niin jos ne päätyy väärin käsiin, niin kannattaa ottaa yhteyttä ainakin sen palvelun ylläpitäjiin ja sivuston ylläpitäjiin, niin sitten saadaan tilanne toivottavasti korjattua. Jos on taas joku vakavampi tietovuoto, niin sitten ehkä pitäisi kääntää poliisin tai oikeudellisen avun puoleen.